Joo. Koitetaan vähän kauempaakin vedettyä. Onks päällä? Oh. No niin. Kisa peruttu. Tuolla Kaliforniassa ihan hirveät metsäpalot ja mikä on koko viikon täällä tiedossa, että on siellä olemassa. Ja eilen oli sit levinnyt sitten tonne Squaw-väliin, mikä on sitten tää niinku maalialue ja juoksualue, missä lähtee, niin se on ihan savunpeitossa nyt ja turvallisuussyistä niin ne perutaan koko kisaa ja pyöräreitti olisi kulkenut sen läpi, niin on ihan hirveä pettymys nyt itselle, että kesän valmistautunut tähän. Tulee uusi kisa ja lähdetään sinne, että matkustaa tänne ja kaikki rahat tähän kiinni ja ajat 600 mailia ja tuolta autossa. Tämmöistä siellä on. Kaikki laittaa likoon, niin sitten tulee pettymyksiä. No, tästä jatketaan hommaa ja reenaamista ja heitetään tukkaa heitetään. Se on. Tehdään vielä enemmän tuunia, sitten ollaan vielä kovempia ja vahvempia. Katsotaan se paikka, että loppuvuodesta, alkuvuodesta mihin mennään. Tarvitaan lisää sponsoreita ja lisää juttuja, että sinne päästään. Mut ilon kautta positiivisesti tämäkin pitää katsoa niin kuin kaikki muutkin. Ja kokemus tää silti ole tullut tänne valmistautua ja kokea tää koko meininki. Mistä on kysymys ja tää treenimäärä, niin se on pohjalla ja nyt ruvetaan reenaa vielä kovempaa ja sit ollaan niinku, sit isketään täysillä. Huikea maisema taas niinku täällä aina on, että voisi tässä ollut upea kisa ja tehdä tää koko juttu ja voittaa itsensä ja toteuttaa iso unelma. Mut nyt se siirtyy vähän eteenpäin ja ollaan rohkeita, että löydetään se seuraava paikka ja tää toteutuu varmasti vielä seuraavan puolen vuoden aikana ja siihen tähdätään. Katsotaan mitä tästä tänään tehdään. Varmaan jotain yritetään tähän pettymykseen löytää jotain lääkettä, mutta ei tää helppoa. Mut. Näin tällä kertaa ja homma jatkuu. Kiitos.